Brykkari on kolmella sanalla luonnehtinut tätä matkaa. Sähinää, nopeutta ja notkeutta. 110 metriä, 10 aitaa. Teknisesti kaiken on mentävä hyvin. Suomen lippu, siniristilippu heiluu siellä lähtötelineiden takana ja yleisö puhkeaa nyt täällä valtaisiin aplodeihin. Ottaako Arto Brykkari ensimmäisen mitalin MM-kisoissa Suomeen, kun kello on 19.20 MM-kisojen toiseksi viimeisenä päivänä. Greg Foster on kuitenkin ennakkosuosikki. Hänen menonsa on ollut sulavaa täällä. Siinä he ovat 8 miestä. Brykkari radalla 7. Brykkarilla 2 pronssia Euroopan mestaruuskisoista 72 Prahassa ja Ateenasta viime vuodelta. Näin miehet valmiina. Ensimmäinen lähtö onnistuu. Brykkari ottaa ensimmäisen aidan hyvin. Turner kompuroi. Brykkari johtaa. Mutta Foster on myös siinä mukana. Munkel tulee myös. Foster johtaa. Brykkari on toisena ja heittäytyy hopealle. Ensimmäinen mitali MM-kisoistaan Suomessa. Foster voittaa, Brykkari toisena ja oliko Munkel sitten pronssilla. Lauantaihin asti ehdittiin täällä kilpailla ennen kuin Suomeen tulee mitali. 13.43 on voittoaika. Tässä tuo 110 metriä uudelleen. Brykkari aloittaa hyvin. Turner kompuroi 2 ensimmäistä aitaa. Nyt on Foster kärjessä. Brykkari on Fosterin kanssa aivan tasoissa. Munkelt nousee myös kamppailemaan mitallista. Foster pakenee nyt muilta, vaikka kaataakin siinä aidan. Ja kaataa vielä toisen aidan. Ja Brykkari saa rytmistä kiinni. Foster kaataa. Ja näin Brykkari heittäytyy. Ja kyllä, siitä tulee hopeaa. Radalta 8 Willy Gold ottaa pronssia. Greg Foster on maailmanmestari ja Arto Brykkari. Suomi hopeaa. Näin Arto juoksee sitten omaa kunniakierrostaan. 50 000 katsojaa ulvoo ja joka puolella Suomen lippuja.